Flow-festivaali on yksi Suomen suurimpia musiikkitapahtumia, 3-päiväinen festari Helsingin Suvilahdessa. Me ruvettiin toimittamaan tänne kalustoa 3 viikkoa ennen tapahtuman alkua ja sitten isommin ollaan täällä noin 2 viikkoa ennen tapahtuman alkua ruvetaan rakentamaan muun muassa sähköistystä ja sitten toimitetaan isot määrät kalustoa, jotta asiakas pääsee rakentamaan sitä aluetta. En edes tiedä montako flowta Ramirent on tehnyt. Mä olen tehnyt 7 tai 8. Meillä on tosi pitkäaikainen yhteistyö ollut ja kaikki on sujunut tosi hyvin ja yhteistyö tulee jatkumaan varmastikin. Ramirent Event tekee tapahtumia tosi laidasta laitaan. Me tehdään urheilutapahtumia, festareita, konsertteja, markkinoita, kaiken näköistä ihan pienestä tosi isoon. Meillä on todella laaja kalusto, mitä me tarjotaan event-asiakkaille ja se on niin kuin dedikoitunut nimenomaan tapahtumien rakentamista varten. Ja käytännössä kaikille meidän kalustoille me tarjotaan myös asennuspalvelut. Eli me pystytään tekemään koko tapahtuman sähköistys ja varavoimaan, pystytään rakentamaan kaikki aidat, kaikki terästelineet esimerkiksi, me pystytään olla kurottajakuskeina, ne pystytään olemaan niin kuin tuotannossa hyvin tiiviisti mukana. Se riippuu aina tapahtumasta, että miten paljon ollaan siellä mukana ja vai ollaanko pelkkä tavaran toimittaja mahdollisesti. Ja sen lisäksi, että siihen kalustoon liittyvää palvelua, asennuspalvelua, niin sitten meiltä löytyy niinku tankkauspalvelua, päivystystä, huoltoa. Lisäksi meillä on tosi laaja kumppaniverkosto, joten me pystytään asiakkaalle tarjoamaan myös niinku ihan avaimet käteen pakettia, jolloin me sitten yhdessä meidän kumppaneiden kanssa sitten toteutetaan niinku todella isosti jonkun tietyn tapahtuman koko infra. Isoin eventti, mitä ollaan tehty, niin on varmaan sitten jääkiekon MM-kisat. 2 peräkkäisenä vuotena tehtiin. Aikaisemmin kun aloiteltiin, niin tehtiin hiihdon MM-kilpailut Lahdessa vuonna 2017. Ja sitten meillä on joka kesä on näitä todella suuria festareita, jotka on sitten niin kuin jokavuotisia. Meidän kilpailuvaltti on ehdottomasti se, että meillä on siis pieni tiimi, joka tekee vuoden ympäri töitä pelkästään eventtien parissa. Ja me suunnitellaan todella tarkkaan meidän kaluston saatavuus, kaikki aikataulut. Meillä on tietyt kuljetusliikkeet esimerkiksi, joita me käytetään ja meillä on tietyt kumppanit mukana, joilla me pystytään niin kuin lupaamaan asiakkaalle asioita ja me pystytään pitämään ne meidän lupaukset. Et se on niin kuin hyvin tärkeää, että ei anneta tyhjiä toiveita tai turhia lupauksia. Lisäksi meidän event-tiimi on ihan timanttia. Meillä on todella hyvä porukka, jotka on tosi sitoutuneita. Me painetaan koko kesä niin kuin ihan hullun lailla duunia. Me ollaan tavoitettavissa käytännössä kellon ympäri, mikä on asiakkaalle todella tärkeää, että meidät saa kiinni niin kuin virka-aikojen ulkopuolellakin. Menestyksen avain on mun nähdäkseni se, että me ollaan osa isoa kokonaisuutta, vähän kuin korttitalo. Ja meidän täytyy pitää se omalta osaltamme pystyssä sillä tavalla, että kaikki aikataulut pitää, kaikki nippelitiedot, kaikki yksityiskohdat menee oikein ja ne on huolellisesti tehty. Me halutaan aina tarjota parasta mahdollista asiakaspalvelua ja se kiteytyy siihen,